Moikka ja tervetuloa Lego Cityn pariin! Tällä erää päätin tehdä videon setistä rannikkovartioston päämaja. Päätinpä animoida setin kansikuvan. Setti on vuoden 2017 uutuuksia. Ja tästä se lähtee. On myrskyinen sää ja isä on lähtenyt moottoriveneellään liikenteeseen. Mutta kuinka sitten käykään? Mennäänpä katsomaan. Sää oli muuttunut yhtäkkiä myrskyisäksi. Lisäksi Esan veneeseen oli tullut reikä. Mitä nyt avuksi? Vettä pulppusi pohjasta. Ja Esan vene oli ajautumassa karille. Hänellä ei ollut muuta keinoa kuin hypätä veneestä pois. Onneksi lähellä oli poiju. Esa toivoi, että joku huomaisi hänet. Mutta se joku, joka huomasi, ei ollut pelastaja, vaan hai. Apua! Se on valkohai! Tämä tästä vielä puuttui! Esa oli nyt pahemmassa liemessä kuin arvasikaan. Valkohai lähestyi häntä. Onneksi apu saattoi olla lähempänä kuin Esa arvasikaan. Rannikkovartiosto kierteli lähistöllä. Hei, katso tuonne! Juu, meidän on paras mennä tarkistamaan tilanne. Helikopteriyksikkö, seuratkaa tilannetta. Selvähän se. Niin, rannikkovartioston miehet olivat nähneet jotakin. Mutta oliko se Esa? Kyllä, joku siellä liikkuu. Pidetään kiirettä. Rannikkovartiosto saapui paikalle aivan viime metreillä, sillä Esa oli jo vedessä. Oh, onneksi ennätitte apuun. En olisi jaksanut enää kauempaa. Täällä oli valkohai ja kaikkea. Selvä, tartu käteeni. Esa oli nyt turvallisesti pelastusveneessä. Hyvää työtä, pelastusyksikkö. Yhteistyömme toimi jälleen kerran. Enpä muista, milloin olisi ollut näin kova myrsky. Ja niin rannikkovartiosto jatkoi tehtäviään. Mutta Esan pelastusvene oli matkalla kohti rantaa. Niin, mutta entäs hai sitten? No, se jäi tällä erää nälkäiseksi. Ehkä se löytäisi jotain muuta saalista, sillä Esa oli jo matkalla kohti kotia. Ehkä seuraavalla kerralla Esa tarkistaa säätilanteen, ennen kuin lähtee merelle. Kiitos kun katsoit videon ja muistathan liittyä tilaajakseni. Nähdään jälleen. Moikka!